7 months after the tour had ended, it was time to get back to work again. The band headed to Finland's beautiful wilds to plan their upcoming album. The band had rented sumptuous quarters, and everything was ready for a happy reunion. Except that nobody had remembered to bring the cabin key. After lengthy negotiations, the spare key was found, and things could get rolling. Where's the key? I knew the key. Are you the key? Oh, you do have the key. I have no idea where we are. There's snow everywhere, and it's freezing, but as for that, we could be anywhere. I don't know. It's fantastic. How does it look? It looks great. Moving in with 12, 13... with how many are we? 11 Finns and a Brit. Yes. Yes, here we are. Yes, we expect to go on our expedition later on, find the pearl, find the source of the North Pearl. Yes. That's my intention. 4 weeks. What a view! Planning the album demands a lot of work. Guitar, bass, these keyboards and vocals there. And pipes as well. Right. And we have a month and a half to do that. And then the first show after that is the 5th of June. The sound technicians joined the band around the long table. In addition to the recordings, the topics included touring, promotion, photo shoots, and everything else relevant to the album. Planning a release is meticulous work, and everybody's input is needed. But this is how it begins. The wheels are in motion, and the hard work on the upcoming Nightwish album will continue in the next diary clip. Siitä hetkestä, kun käyn biisiä tekemään, mulla on tarina päässä, niin laulumelodiat, Florin, Markon ja Troin äänet on ollut pääsisällä koko ajan. Kyllä mulla on hyvin selkeä näkemys, miltä ne biisit tällä hetkellä tulisi kuulostaa. Totta kai ne muuttuu vielä hirveästi, kun niitä treenataan ja sovitetaan bändin kanssa. Nämä on syytäkin muuttua, mutta mulla itsellä on tällä hetkellä hyvin selkeä kuva jo kaikista biisistä. After the first meeting, not only had the snows melted in Finland, but the new songs had also received their initial demo form. The recordings took place in a small cabin in the middle of the woods, where metallic chords found their form and notes fell in sequence. Me ollaan Hattulassa. Täällä on tällaisella syrjäisellä metsäisellä seudulla, täällä on tällainen mökki, missä me ollaan oltu nyt. Tero ja Tuomas varmaan on useammankin päivän, mä tässä pari päivää pikkasen tuollaista demon rakentelua ensi kesän mittavia bänditreenejä ja albumin nauhoitusta varten. Eli tuo on niinku kakkosrivi. Hienoa. Se on kopsumatsu kuin tuo viimeinen kolmannes. No, se on ihan täsmälleen sama, mikä on tuossa niinku ensimmäisessä. Tää on nyt on kolmas kerta, kun me suositaan tällaista eräkämppämajoitusta demottamiseen ja ollaan todettu se erittäin toimivaksi ratkaisuksi. Saa olla omassa rauhassa, luonnon rauhassa. Pystyy keskittyä ihan 24/7 siihen, mitä tekee. Studio-olosuhteissakin on toki puolessa, mutta tämä jotenkin vaan toimii meille. At this point, only the writers themselves had heard the songs. Instrumentation, melodies and arrangements were presented to the rest of the band with samplers and just a few instruments. Se on tietysti eri asia heille, koska
Me ei kuule nuo biisit ihan eri tavalla bändin sisällä. Me kuulen, miten ne laulumelodiat menee. Ne tarinat biiseissä, lyriikat. Se yleisfiilis, mitä tietysti kukaan muu ei tässä vaiheessa pysty vielä hahmottamaan. Niin siellä on matskoja, joka kuulostaa jo nyt heti suoraan hemmetin hyvältä. Ja sitten on vielä sellaista matskoa, josta selvästi huomaa, että tämä kaipaa viimeistelyä ja pitäisi kuulla niin kuin laulumelodiat ihan laulettuina ja muuta ja tekstit, että ymmärtää kaikki asiayhteydet tälleen näin. Mutta niin kuin tässä tilanteessahan sitä on oltu ennenkin, että niin kuin loppupeleissä luotto on kova. Et siinä vaiheessa, kun ne kasataan finaaliin saakka, niin kyllä sieltä niin kuin teemme alkemistit ja shaisse muuttuu kullaksi. Siitä hetkestä, kun käyn biisiä tekemään, mulla on tarina päässä, niin laulumelodiat, Florin, Markon ja Troin äänet on ollut pääsisällä koko ajan. Kyllä mulla on hyvin selkeä näkemys, miltä ne biisit tällä hetkellä tulisi kuulostaa. Totta kai ne muuttuu vielä hirveästi, kun niitä treenataan ja sovitetaan bändin kanssa. Ne on syytäkin muuttuu, mutta mulla itsellä on tällä hetkellä hyvin selkeä kuva jo kaikista biisistä. Although the process is both passionate and rigorous, nobody cares to work all the time. What else can you do in a small cabin in the woods then? Se on vähän niin kuin tällaista niin kuin just parhaillaan näkyy, että kahvistelua ja höyryttelyä ja sitä aina välillä tehdään jotain, joka toivottavasti on järkevää. Katsellaan leffoja ja saunotaan ja istutaan paljussa. It seems the album is progressing smoothly. Or what do the culprits think themselves? Itse biiseistä nyt, kun eilen kuuntelin noin 12 kappaletta läpi, kyllä niistä hyvin optimistinen fiilis jäi. Rykmentti on hyvällä mallilla ja niin kuin luotto on kuitenkin ollut ennestäänkin jo silleen, että kun pannaan tämä lauma kasaan, pistää niitä niin kuin purkkiin, niin tulokset ovat olleet yleensä hyviä. Että, ja mulla on sellainen kutku niin kuin tässä, että oma kiinto on kova, kun on taas niin kuin vähän niin kuin uutta verta niin sanoakseni, niin sen mä oon haistanut, että kaikilla muillakin on se sama juttu. So the adventure continues. Stay tuned for the next episode. Nämä viimeiset kuukaudet, jopa vuodet, on ollut jotenkin tosi hedelmällistä aikaa, että ei ole tullut sellaista blokkia. Että on ollut Roope Ankkaa, on ollut tätä tulevaa Nightwishia ja on ollut sitä hyvän nepeväisyysbiisi Lohtua ja kaikki jotenkin tullut aika vaivattomasti. Tällä hetkellä on kyllä takki ihan tyhjä. Tässä on reilu kuukausi, kun sain tuon viimeisen biisin tehtyä, niin oli vähän semmoinen olo, että nyt ei tarvitse muutaman kuukauden harrastaa tätä biisinkirjoitusta. During the last 18 months, there's been a lot going on in the composer's head. Now that all songs have been written, it's maybe time to take a peek into the Nightwish writing process. Miten musiikki syntyy? Se syntyy aina sillä tavalla, että tulee palava halu kertoa joku tarina tai päästää höyryt ulos pään sisältä. Joku asia vaivaa tai innostaa, inspiroi. Joku asia on vaikuttanut niin vahvasti, että syntyy semmoinen palo, että tämän voisi muuntaa musiikiksi. Eli yritetään löytää juuri oikea fiilis, oikeat instrumentit, oikeat lyrikat siihen tarinaan, mitä haluaa kertoa. Ja sitä sitten väännetään kuukausitolkulla, että saa mieleisen itselleen. Ja sen jälkeen, kun tuntuu, että nyt on oma takki tyhjä, mulla ei enää mitään annettavaa tähän kappaleeseen, niin siinä vaiheessa esitellään kappale muille bändin jäsenille ja käydään säätää sitä paremmaksi. Mutta mulla henkilökohtaisesti se aina vaatii sen tunnelatauksen ja aiheen. Tuskin on koskaan tehnyt ainuttakaan kappaletta, koska se on jami-pohjalta, että käydään soittaa jotain, tämä kuulostaa hyvältä ja mistäköhän tämä kappale voisi kertoa. Kyllä se aina menee toisinpäin. Kun mulle tulee
mielessä tarina tai teema, josta haluaa kappaleen tehdä, niin me aina näen sen ikään kuin lyhyt elokuvana. Jokainen näistä biiseistä on ikään kuin soundtrack sille lyhyt elokuvalle, joka siellä pääsisällä näkyy. Et jos tästä tarinasta tehtäisiin leffa, niin minkälaista musiikkia taustalla olisi? Siltä pohjalta nämä biisit aina syntyy. Writing is elaborate work. What kind of methods have been used? Me on ehdottomasti parhaimmillani aamulla, että yhtä biisiä en ole tälle levylle tehnyt ilta kuuden jälkeen. Me tykkää herätä aikasi 7-8 aikaa viimeistään. Sitten aamusumppi kouraa ja biisinteko. Sitäkin mä oon kokeillut, että pistää kello soimaan 3 yöllä. Ja mulla on sanelukone tässä vieressä ja heti kun herään, niin laitan ne ajatukset narulle tai käyn soittelemaan jotain ja pakotan itteni 10 minuutiksi soittaa jotain juttuja, sitten kuuntelen aamulla, minkälaista sillä on tullut. Sieltä on jotain hauskaa jäänyt käteen. Ihan käsittämätöntä mun kerrosta myös, mutta nyt on hauska kuunnella. Kyllä me ei tiedä aika tarkalleen, milloin se kuulostaa omaan korviin just sellaiselta kuin pitää. Se on äärimmäisen miellyttävä tunne. Edellisen levy Storytime-biisin kertosäe tuli. Se oli samaa tietä nyt. Tämä on tässä. Yes. Se on niin mahtava fiilis. Se on parasta koko tässä hommassa. Kun on se tarina ja sitten yrität löytää just oikeat melodiakulut ja soinnut, lyriikat, instrumentit siihen. Ja sitten kun se napsahtaa, tiedät, että tämä on just tässä. Niin se on maailman hieno fiilis. Siis se on kanssa yksi metodi, mitä me käytämme, että me haastan joka ikisen kohdan, mitä teen. Vaikka se tuntuisi miten täydelliseltä joku riffi kertosäe, niin mietitään, että voisiko tämän tehdä vaikka jollain toisella soittimella. Onko tämä kuitenkin balladi? Voiko tämä olla 2/4 sijasta 3/4? Joka ikinen osa pitää aina haastaa ja pyöritellä. Ja sen takia tämä on just niin aikaa vievää homma, että yhteen levy vaatii vähintään sen 1,5 biisin kirjoitusta. Nämä viimeiset kuukaudet, jopa vuodet, on ollut jotenkin tosi hedelmällistä aikaa, että ei ole tullut sellaista blokkia. Että on ollut Roope Ankkaa, on ollut tätä tulevaa Nightwishia ja on ollut sitä hyvän tekeväisyysbiisilohtua ja kaikki jotenkin tullut aika vaivattomasti. Tällä hetkellä on kyllä takki ihan tyhjä. Tässä on reilu kuukausi, kun sain tuon viimeisen biisin tehtyä, niin oli vähän semmoinen olo, että nyt ei tarvitse muutaman kuukauden harrastaa tätä biisin kirjoitusta. Eikä siis siinä mitään, ei ole tarvettakaan, mutta huomasi, että pitää vähän tankata nyt. Finally, what Nightwish song was the fastest to complete ever? Kyllä se on Amara. Noin 2 tuntia. Siis ilmasanoja. Tuli vaan aihe ja sitten säveltelin siinä, kirjoittelin vähän nuottoja ylös ja laitoin sen pensselille talteen. Koko prosessi kesti noin 2 tuntia. Sanoja tuli tehty sitten muutama päivä. Edelleen käytän tällaisia korppudiskettejä. Siellä on, itse asiassa tässä levyllä on tulevan Nightwishin demo. Great. Maybe we'll get closer to the 21st century in the next episode. Stay tuned! No siis, bändihän ei ole vielä kuullut noita demoja. Mitä nyt Marko muutaman biisin, kun kävi vähän lauliskelemaan ja soittaa akkareita tuolle demolle, mutta kukaan muu ei ole kuullut tästä demosta tahtiikaan. Se on jännä paikka ja tänään sitten mennään tuonne Sotkamoon. Istun nuotiolle ja kuunnellaan demo läpi. Mutta niin kuin sanoin, niin nämä on niitä ihan huikeita hetkiä. Tää päivä. Se hetki, kun laitetaan ne biisit soimaan.
When the band had heard the demos and had an inkling of what the new album would sound like, it was time for the Nightwish summer camp. The band would spend 3 months isolated in the wilds to enjoy the Finnish summer, and most importantly, to rehearse an album full of metal music. Tiedätkö, katsoitte, että aika kultaa muistoa. Jotenkin mulla oli sellainen kuva, että me osataan soittaa. Ne harhakuvat karisiin. The Finnish foursome kickstarted the camp, their intention to bravely build the rehearsal studio without the technicians. Olihan se suuri shokki. Juman kautta muusikko joutui itse laittamaan kannut alusta pitäen kasaan ja vaihtamaan vielä kalvot ja virittämään ne. Tämä on ennen kuulumaton julkeita toimintaa, mutta ehkä se tekee ihan hyvää silloin tällä itsekin tutustua siihenkin puoleen. Nämä tosiaan pääsi käymään, että ei ollut teknikoita paikalla. Aluksi me tultiin tänne hirvittävän kamaläjän kanssa ja sitten sitä niinku hiki päässä kannettiin laatikoita 1,5 vuorokautta ja viriteltiin tuolla ääniä ja taajuuksia ja kytkettiin joku piuhe ja sitten huomattiin, että se oli päin mäntyä ja sitten kaikki se, mitä me oltiin tehty valmiiksi esimerkiksi tuolla tarkkaamon puolella, niin siinä vaiheessa, kun geneelikin miehet tuli mittailemaan, niin kaikki meni uusiksi, kaikki järjestys, pöytä piti kantaa pihalle ja tuoda pienempiä ja kääntää täysin toiseen suuntaan ja kalibroi, että ne on tarkkoja kavereita, kun siellä tulee joku 0,2 millisekunnin heijastuma tuosta seinästä, niin tämä suunta ei käy. After some initial hiccups, the rehearsals got underway, and everybody was instantly on the same page. Kärkä halke! Ajoi! Ottaa varsinkin huomioon, että edellisestä yhteissoitosta on aikaa. Mitä sitten nyt tulee 11 kuukautta tämän kuun puolivälin tienoilla, niin se on yllättävän pitkä aika, niin siihen nähdään jo ensimmäiset raapimiset ja yritykset, niin hyvää enteileviä. Tänäänkin reenattiin, niin kyllä ne alkaa aueta sitten. Tänään oli ensimmäinen vähän semmoinen heviimpi biisi, niin kyllä siinä jo vähän kuuntelin. Kädet pystyy ja mossausta. En tiedä, onko se iän tuoma juttu, kun ei se näyttämisen halu ja vimma, niin se on ehkä karsiutunut taas vielä enemmän pois, että mennään vaan biisin ehdoilla eikä sillä kikkailulla. Tai silleen, nyt se tuntuu sen tien, nyt sit, kun sovitellaan tässä 3 kuukautta, minkälaista prokeeta sieltä tullut. Niin riffi päättyy aina fissään ja kertsin jälkimmäinen puolisko A. Ensin vedin eestä ja sitten laski sissään. Rehearsing the demo songs is teamwork. Each member adds his or her personal touch to the songs, and during the rehearsals, ideas keep on flying. Mut kyllä mä nytkin, kun ollaan noin 3 biisiä käyty läpi ja näin, niin kyllä siinä koko ajan jotain pieniä juttuja tehty ja pieniä muutoksia. Ja varmasti sitten just semmosia viimeistelyjä, joilla saadaan sitten ne biisit heräämään henkiin. Tai semmosia pieniä koukkuja, millä saadaan vähän mielenkiintoa vielä lisää siihen biisin kokonaisuuteen. Jukka kelasi tuossa yhteen osaan, että pitäisikö tähän niin komppiin päähän saada vähän jotain juttuja, että toi lepää nyt niin tuolla yhdessä suunnassa, meidän pitäisi ehkä bassolla ja rummulla tehdä, joka lähdetään testaamaan, kokeile filliä, aha, siihen tulee tollainen paino, mä otan bassolla samanlaisen. Mutta no niin kuin pääpiirteissään rakenteet ja muut, niin ei ne ihan hirveästi enää tässä vaiheessa muutu. Ehkä tälle etukäteen, sitten kun päästään kaikki tuonne soittamaan, ja, niin ne tulee yleensä aina sitten sinne soittotilanteessa kukin vuorolla ehdottelee, mitäs jos lopetettaisiin ja mentäisiin juomaan vaikka. Mutta mä käden muuta. Mä oon ikinä arvostettu sellaista, että on 2 soloa samassa biisissä. Tuossa on liidaus. Kaikissa missä biisissä pitää alkaa kyllä sololla ja vähintään 2 sillä välissä. Ja loppu menee. Mut kaikissa hienoissa biiseissä on vähintään 2 kitarasooloja. Kaikki hienot biisit alkaa kitaran introlla, että ei toi ole vieläkään täydellistä levyä tullut. That's it for this time. The Nightwish train runs on schedule. And in the next episode, more hobos will jump on board. Ja tietysti odotetaan innolla sitä hetkeä, että saadaan Flori ja Troi tänne, että ollaan koko pumpulla kasassa. Se tulee olemaan tosi nastaa vetää
laulajan kanssa, laulumelodian kanssa noita biisejä, että saattaa löytyä ihan uusia luottamuksia. Finnish Forest welcomed two new denizens as the missing band members arrived at the camp. It was July, the hottest time of the summer. As I said before, it seems it is appropriate that we should do this here, but when you, it's hard to describe what it's like, the peace, the stillness, the geology, the biology of the place. Another strange insect on your hand. I've never seen anything like that. And the place is just teeming with it. It's swirling with life. You know, there's ants all over the place, and there's the glorious lake there. That's we've been having some fun on that lake, and it's wondrous place, wondrous. Well, I am very sensitive for environment. Don't put me in the middle of a city in a maybe super shiny, fantastic studio and keep me inspired for weeks. And a place like this does. I love nature and I love calm. And you know, we can work for hours and then you can relax, and truly relax. And that, I think, is super important to keep the vibe going from this point off where we're rehearsing until we go into recordings. Of course, the recording moment is this, gives you that feeling like, okay, what I'm doing now will be, this will be it, you know? You're going to be listening to this for the rest of your life, and so is the rest of the world. So if you start thinking like that, it's like, oh, huge pressure. But if the vibe is relaxed and you start to grow confident throughout the rehearsal period and then record in the same environment, I think that is super smart, and there's no fancy studio in the world that can match that. Recording an album in a forest lodge has many benefits, but it's not without its problems as well. No, siinä on tietysti se, ettei tarvitse lähteä merta edemmäs kalaa. Meillä on tässä settiä, yläkerrassa settiä, jolla äänitellään ja muut tolleen noin, niin sä pääset aika nopeasti käsiksi, että nyt on valmis. Äänitetään pätkä, katsotaan miltä se kuulostaa, niin siinä ei kauaakaan nokka tuhisi. Siinä mielessä se on helppoa ja rentoa. Albumia kun tehdään, niin studiot on siinä mielessä turvallisia, että ne on hyvin eristetty, sun ei tarvitse pelätä, että ulkoa tulee joku mekkala tai muuta tolleen. No, tossa, jos sulla on joku herkkä laulupaikka menossa ja sitten ukkonen sattuu jyrähtää, niin kyllähän se perkelee sinne mikrofoniin. The vocal style of the new front lady has opened new avenues in the songwriting. She has inspired the band and been inspired by them as well. I mean, his style didn't change, of course, but there are things that he hears me singing as well, me as, for example, Troy and Marco, and you can just feel that those parts really fit, and at the same time he's triggering me to do new things. So I'm gonna also find new, you know, sounds and borders within my sound, and let's just try this. And usually, you know, it just fits. Yeah, you can hear it in your head, as he must have heard it when he was writing it, and that I think is so great about him, because he can just do that just from his mind. Materiaali kuulemma oli taas niin helvetisti, että viimeinen kuukausi on heiltä mennyt siihen vaan, että yritetään olla tavallaan sakkopinnosta biisien rakenteesta. Mutta hyvin siellä oli kotiläksyt tehty, että biisit oli aika hyvin hallussa ja on tässä nyt jo paljon uusia hienoja ideoita sinne tänne. Because Tuomas, the way he writes, he writes really challenging parts. You know, especially for the pipes, because the pipes are very much part of a style and a tradition to play them. So it's always nice for me to really push the boundaries of the instrument. But it's not to saturation point. You know, there's not pipes over every song, because that would be stupid. But when the pipes appear, it should be powerful. Which I think we achieved on Imaginarium, you know, with I Want My Tears Back. When they arrive, people go,
wow, you know, listen to that. So we've gone for that as well, to try and have a nice balance in the instrumentation. It's progressive in its outlook. It's definitely a lot different to Imaginarium, but at the same time, all the key parts are all there. You know, it's still absolutely Nightwish, but there are some parts that will probably startle some people. But nothing cheesy. You know, there's going to be no dreadful, pathetic stabs at trying to, you know, jump on some bandwagon. You know, slap some, I don't know, shit, rap or something on it. There's none of that nonsense. It still sticks to its absolute root and to its point. But at the same time, there are bits on it that it makes you go, whoa, you know, blimey. Jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin se tulee vielä saamaan ympärilleen aika paljon rakenteita, mitä demolla ei ole vielä kuultavana, jotka vaan pyörii jossain Tuomaksen mielikuvituksessa. It feels even better than ever. I mean, after the adventure of the Imaginarium tour, it now feels a second ago, now that we're all back together. And to embark on this new album is really, really exciting. And already after one day of playing through three songs, it's, you know, hairs up on the arms and real sense of anticipation of something wondrous. It's pretty hard to learn Finnish while being in another country, which is a big part of the reason why I moved to Finland. And hopefully from this point off, things will become easier. And I already noticed that I do understand people better, kind of depending on the accent. The, you know, if it's a very Eastern Finnish accent, I have a harder time. So, but maybe in the end I'll have the thickest Eastern accent of all. Recording the new album has kept the band busy for the whole summer. But one of them still found time to move. Vocalist Floor Jansen hauled her belongings from the Netherlands to Eastern Finland. And now for a couple of weeks I've been living here in Joensuun. Been full-time in Finland enjoying the Finnish summer, which has been extraordinarily warm and light, of course. Normal for Finnish people that the light is always there also in the night, but for me it was new and yeah, so far I've been loving it. Now, Finns are often considered a bit quiet and shy. But is this fact or fiction? I think people are a little more inward, not very easily to accept, to let you in. And but once they do, you get close to a person for real. That I've noticed, and here in Joensuu and the area, people are very helpful. Coming here as a foreigner, not knowing my way yet, and I can ask anyone. They, even if they don't know, they'll try to help you, or super friendly. Hey, puhutko sinä englantia? Yes. I am trying to find my way to Prisma, the big store. Yeah, you can go straight through and to the bridge. Yeah? And just keep going that way. Okay. Yeah. Okay. You should find it. All right. Kiitos paljon. Yeah. I found Prisma. I don't know if you can see how huge this place is. Oh, there's land. Row 105, 106. The good thing is, they put signs up above every row so you can see what's in there. And for our convenience, they translated it. But it's in Russian. So you can choose which language you can't understand in my case.
My Finnish is... I'm sounding like a three-year-old at my best. It's super hard to really have a conversation, unfortunately. I know a lot of words, so and so reading signs and stuff is becoming better, or going to a supermarket but some specific words, of course, you don't get in your first year. Plus, the grammar structure of the language is so complicated that you really have to know a lot to really make a normal sentence without making mistakes. And when you used to be able to express yourself as an adult in your own language, or as I can do in English, for instance, it's sometimes hard to switch back to very simple talking, like I am forced to do in Finnish. So a real conversation when I really want to tell something, I can't do it in Finnish. But basic things here and there, yes, and I'm starting to understand better. Also here now in Pohjois-Karjala, this county in the northeast of Finland, where the accent's different from, instance, in Helsinki, or what people might not know is that the difference, there is a difference between spoken Finnish and official Finnish. So the things that I learn, you know, what's in my book, no one uses that. So, okay, how does spoken Finnish sound like, and how does it sound in this area, and what is the difference? And you can only really get a hint of that when you start to know the language a bit better, and it's nice to notice that that is something that I now notice a bit better. But do you understand what the guys say? Yes, but it depends on how thick their accent is and how fast they speak. There is one question that surely interests the fans. Is the Dutch woman already turning Finnish? I love it. Yeah, I have mijn een oma sauna. My own sauna, which was one of the things high on my bucket list for this country. Also love it, and is not completely unfamiliar since we have a Dutch version of it that we call drop. And yeah, I like both the candy as the ice cream, as the booze, the salmiakki booze. Very nice. And that is a fact. Without hot sauna and cold beer, life is more boring, and Finnish grammar more difficult. Seuraavassa. But I'm making it weird now. Seuraavassa jaksossa. Seuraavassa jaksossa. Seuraavassa jaksossa. First impression is that this is going to be a really good album. It's like, I mean, I've heard it for years with After Forever, but this is a new step. I mean, the songs aren't even finished yet, but you can just hear it, how they're going to turn out. And in my head, you can hear the choirs, the strings, the Elan pipes, all the things that will be added. It's early, but I'm pretty sure this is going to be one of the albums, if not the album 2015. Joo, olen kärsinyt unettomuudesta jo vuosien ajan, ja se on ollut seurana jo aikaisemmilla kiertueilla. Ja kyseessä ei ole mikään kyseisen vaivan kevyin muoto, vaan puhutaan siis täydellisestä unettomuudesta, jonka kanssa toimeentuleminen on aika haasteellista ja ihan normaali olosuhteessa, saati sitten sen verran epäsäännöllisessä hommassa kuin kiertueilla pyöriminen. Ja meillä on nyt oltu treenaamassa tulevaa Nightwish-levyä kuukauden päivät suurin piirtein. Ja valitettavasti kyseinen vaiva on ollut seurana myös täällä. Ja tästä johtuen on nyt joutunut tekemään henkilökohtaisen päätöksen, että astun sivun tulevalta Nightwish-levyltä ja tulevalta kiertueelta. Tämä on nyt valitettava tilanne, mutta ainoa oikea päätös tässä vaiheessa. Tämä ratkaisu, mihin Jukka päätyi, on äärimmäisen epäitsekäs ja senkin takia hyvin kunnioitusta herättävä. Ja meidän pitää myöskin bändissä kunnioittaa tätä päätöstä, mutta samaan aikaan se kyllä tekee minut ihan pohjattoman surulliseksi.
Nämä viime päivät on tuntunut siltä, että näkee pahaa unta ja toivoo vaan heräävänsä. Heräävänsä, mutta näin se nyt vaan meni. Ja mä oon erittäin optimistinen myöskin sen suhteen, että jossain vaiheessa tulevaisuutta, puhutaan nyt sitten kuukausista tai vuosista, niin Jukka selättää tämän koettelemuksen ja palaa bändiin takaisin. The first priority right now is to become healthy again and not to try and push myself to do this even though I know that I can't. So to acknowledge that and to tell us, I'm sorry, but I can't, and I will focus on getting healthy, I think is a very brave decision, and I fully support that. And I really hope that the coming time will help him to get his health back and back on his feet and the old, almost Superman Jukka that he can be. And we'll wait for him. I can't wait. Ei tämä kuitenkaan saisi niin vakavaa olla, että riskeeraisi omaa terveytensä. Et odotellaan ja toivotaan parasta. Oma veikkaus, että kohta se on taas kapuloitten varassa. Tähän liittyy vielä kuitenkin niin kuin paljon muutakin pelkästään niin kuin bändisoittoa. Siinä on ympärillä on firmaa, on kaikkea mahdollista. Eli niin kuin sitä aseveljeyttä, sitä kunnioitetaan ja arvostetaan niin pitkälle kuin sitä voidaan. Niin paljon kuin me voidaan antaa Hemmolle vielä niin kuin mahdollisuuksia olla mukana ja muuta tällainen, niin totta kai niin tehdään. Jään hoitamaan, niin kuin on tähänkin hoitanut taustalla yhtyön asioita, että siellä riittää kyllä. Kyllä tekemistä on riittänyt tahasti ja riittää tulevaisuudessakin, mutta se tärkein, rakkain, on nyt toistaiseksi ainakin poissa kuvioista. Hyvä ystävä Kai Hahto, jonka porukka tuntee varmasti Wintersanista, Suoloutesanista, mitä muuta bändiä onkaan. Aivan loistava rumpali totta kai ensinnäkin, mutta mikä sitten hienota, niin mahtava persoona. Ja niin kuin sanottu, hyvä ystävä. Ja Kaitsu onneksi heti kun asiasta hänelle ilmoitettiin ja sanottiin, että nyt olisi tarvetta palveluksille, niin ei epäröinyt hetkeäkään hypätä puikkoihin. Ja Kaitsu tulee nyt nauttaa rummut. Joo, eli 3 viikkoa sitten Jukka soitti mulle puhelimella, että olisi tämmöinen ongelma, että tarvitsisi apua tämän uuden levyn kanssa. Ja tosiaan niin kuin, nyt ollaan täällä, eli tietenkin tunnen kaverit entuudesta ja ollut parilla edellisellä levyllä mukana rumputeknikkona, mutta nyt sitten ollaan auttamassa ihan niin kuin isommalla kädellä. Tietenkin Jukka on mulle hyvin, hyvin läheinen, että se on niin kuin hyvä ystävä, että se on niin kuin, haluan tehdä mahdollisimman hyvää jälkeä tietenkin myös niin kuin Jukankin takia, koska Jukka joutui nyt jäämään sivuun tästä hommasta ja se on varmasti aika rankkaa sille kuitenkin. Niin kuin, sanoo jätkille, että nyt ei pysty nimenomaan toimimaan tällä hetkellä. Eli tämä on itsellekin aika epätodellinen fiilis, että on nyt sitten täällä treenaamassa jätkien kanssa. Päätöstä ei tehty hepposin perusteen. Tämä ei ole mikään, että nyt kerran sattui käymään näin, että jostain tietystä syystä johtuen unottomuus on seuraksi tullut, vaan sitä on jatkunut jo vuosia ja sitä on yritetty ja hoitaa, jos minkämoisin keinoin saada hallintaa. Tietysti ihmeitä tapahtuu, ehkä jossain vaiheessa keksitään, tai ehkä löytyy syy, minkä takia unettomuus on vaivannut. Ja jos näin käy, niin on kyllä juoksujaloin palaamassa tonne minne sydän kuuluu. Mutta katsotaan. Niin kuin sanottu, ihmeellisiä asioita tapahtuu. Toivotaan parasta, pitää spirittiä yllä.
As summer turned to fall, the springtime demo recordings had been transformed into final tracks. Well, almost. No, nämä sessiot on mennyt käsittämättömän jouhavasti. Ollaan suorastaan edellä aikataulua. Flori on vetänyt huikealla 2 biisiä päivässä tahtia. Marko taas soittaa bassu 1,5 päivässä, Emppu soitti komppikitarat viikossa. Me vaikka ne oli sen verran hyvin treenattu tällä kertaa, että meni näin sujuvasti. Ja ollaan haettu vähän semmoista enemmän bändifiilistä koko touhuun. Että edellisellä levyllä oli 8 raitaa komppikitaraa, että me kahdellakin pärjätä. All right. No, it's okay. Yeah, Tuomas challenged me using everything I have to offer. High, low, soft, whatever, but definitely lower stuff and very soft and intimate things. Something that, more by coincidence, was something that I kind of missed doing. Something I haven't explored much. And Tuomas wrote parts where I have... you have to use this completely and go into it entirely, and I am very happy with what came out there, and I think the variety in vocal styles and sounds also by that became very vast, and yeah, I'm very proud of it and happy that yeah I could do this way, because it's the first time for me I'm singing on an album that like this that I didn't write myself. So can Tuomas and Marco write things that really challenge me, you know, my voice, how does that work? And it came out so fitting, amazing. It called for a celebration, and those who were invited got to hear the new material for the first time. First impression is that this is going to be a really good album. Obviously, Floor did an amazing job. It's like, I mean, I've heard it for years with After Forever, but this is a new step, and that's one step ahead. This is amazing songs and an amazing voice, and there's two people, or two groups of people that are found together. There's Floor and the band, and now that's one band, and it's just amazing. And it's early, but I'm pretty sure this is going to be one of the albums, if not the album 2015. It was completely different to what I expected at first, and it was just a punch in the face, so it has really blew me away. So it was great. I'm really looking forward to the release, and I'm really looking forward to the reaction of the people. I think if they feel the same, then yeah, they will be blown away directly. It was time to pack up the summer camp, but the adventure continued. Next time, we'll dive into the orchestral parts of the album. I think a lot of the Nightwish fans are going to really latch onto it, because there is much more of a band focus. And I think, although I've written a lot of orchestration, from what I believe is that the final mixes will focus on the fact that when the orchestra are heard, the orchestra are big as hell, okay? But the band are going to shine through in the areas where they need to shine. So, you know, it may be quite much more of a successful marriage between the choirs and the orchestra and the band. London welcomed with rain the eager rockers who had once again come to Angel Studios to record the choir, orchestral parts and percussion for the album. Let's get in. Welcome to the Angel Studios in London, where we are recording choirs and orchestra and percussion and children's choir for the upcoming album. We already recorded some percussion yesterday, but today they brought out a whole new set of toys. Awesome room. Good morning. Good morning.
the place was already familiar to many of the musicians, but its majestic appearance never ceases to enchant the visitor. Tämä taitaa olla kuudes vai seitsemäs kerta, kun työskennellään näiden ihmisten kanssa, niin kyllä se on tässä vuosien varrella tullut jo tutuksi, mitä he osaa tehdä. Et ei se sillä tavalla enää yllätyksenä tule, mutta joka kerta se kyllä jaksaa hämmästyttää ja aiheuttaa ihan. Se ammattitaidon määrä on jotenkin niin huikea, mutta myös se, että jengi selkeästi vilpittömästi dikkaa tästä hommasta. Et meillä on ollut samat tyypit 10 vuotta ylikin. Ja edelleen ne jaksaa tulla näihin sessioihin. What do you want to start with? You want it all together? We're starting with we're doing it everyone together, yeah. All together, right. Yeah. Siis ihan uskomatonta ammattitaitoa. Niin kuin sanotaan näin, että niin kuin eilenkin äänittiin niitä etnisiä perkussioita, niin siinä on kaverita, jotka on soittanut Star Wars-leffoissa. Ja niin kuin, siis sanotaan kaikki Hans Zimmerin niin kuin soundtrackit. Että kyllä siinä aika, tunti itsensä aika humpparumpaliksi paikka paikoin. Aika mahtavaa. Niin kuin, että Primavista on niin kuin äijillä hallussa, että pistät naaman eteen mitä vaan, niin siltä lähtee. Viimeistään kolmas otto on jo hyvä. Despite getting emotional, they still found time for some charity work. Perustettiin Kaitsun kanssa tällainen ry eroapirkosta.fi. But how do they divide the work between the band and the orchestra? Me teemme kaikki orkesteri sekä kuorosovitukset koskettimilla. Soitan sinne kaikki jouset, brassit. Puupuhaltimet, niin kuin mie ne kuulen, että orkesterin pitäisi soittaa. Ja sitten Pip kirjoittaa ne orkesterille sopivammaksi, mutta pysytään mahdollisimman orjallisena sille alkuperäiselle idealle. Mutta totta kai me kaikki halutaan, että Pippi laittaa sitä omaa kädenjälkeä sinne myöskin. Occasionally he'll say to me, just go mad, write what you want, which was like the scare tale thing, you know, and like the ghost love score, you know. 90% of my work these days, because he is so thorough, is in actually orchestrating and taking what he's done, whereas on some of the songs he's maybe have written a string pad, you will listen to the final version, and most of my work has been what we call under the hood. In other words, I've taken his inversions. If I know that he doesn't want to go much higher on the string pad, then I will take that and transpose it for real strings. But obviously, you know, he's playing string pads and I have to adapt that to the size of an orchestra, you know, but we work very closely on that. How does it feel when the last missing pieces for the album are finally there? A lot of the Nightwish fans are going to really latch onto it because there is much more of a band focus. And I think, although I've written a lot of orchestration, I believe is that the final mixes will focus on the fact that when the orchestra are heard, the orchestra are big as hell, okay? But the band are going to shine through in the areas where they need to shine. So, you know, it may be quite much more of a successful marriage between the choirs and the orchestra and the band. When asked about the secret of the continuing success of Nightwish, the answer comes immediately. Well, he's a genius, isn't he? You know, he does what he does. He's unique. He is unique in the world of rock composers, and I put him up with the very best, you know, streaks above the likes of the Rick Wakemans and people like that. So there is no one on the planet that does what he does. There's a few that would like to, but no one comes close. In the next episode, we'll return to Finland and continue in yet another studio. Joulukuun vaihtumisen kunniaksi saatiin eilen illalla viimeinen biisi miksattua, eli kaikki 12 on nyt kertaalleen käyty läpi. Ja alkuperäisen suunnitelman mukaisesti, niin nyt aloitetaan semmoinen hinkkaaminen alusta uudestaan. Eli jokainen biisi on nyt miksattu noin 90%. Lähdetään alusta uudelleen, tässä vielä pari viikkoa säädetään. Sitten mennään jouluksi himaan ja tammikuussa vielä pikkasen. Mitä se on sitten siinä?
Talking about recording, at some point we're bound to hear the terms mixing and mastering. Let's hear an introductory course on one of the most important stages in making an album. Vielä 30 vuotta sitten niin albumeita äänitettiin sille, että ne mahtui kaikki soittimet 24 raidalle. Nyt tietokoneaikakaudella on mennyt siihen, että raitoja saattaa olla satoja. Normi rockibändi nyt voi mennä vaikka 60 raidalla. Albumin miksaaminen on varmaan hyvin pitkälle sama kuin elokuvan editointi. Meillä on kaikki palaset kädessä, mutta ne pitää saada jonkinnäköiseen tyylikkäisen draaman kaareen sekä balanssiin. With Nightwish, the number of these clips is usually huge. How many tracks are in use this time? No tässä tämä albumin viimeinen biisi, niin siinä alkoi olla jo vähän vaikeuksia, kun tämä tietokone pyörittää 250 raitaa. Ja sitten kun me avattiin se biisi, niin jossain vaiheessa päästiin yli 600. Niin sitten piti alkaa sovittaa niitä raitoja yhteen, että miten sen saa soimaan koko biisi. Over 600 tracks. And exactly what is on those tracks? No, siinä on bändi, eli kitara, basso, rummut. Sitten lauluraitoja on muutama kymmenen. Sitten on efektiraitoja, kaikennäköistä merenkohinaa ja lintujen lauluja. Ja, orkesteriraitoja on, kuinkahan monta niitä oli. Niitä Lontoista tulleita raitoja oli, oliko niitä yli 150 pelkästään. Et kyllä se pikkuhiljaa sitten kasautuu. So, what kind of equipment should be used to listen to Nightwish music to get the most out of it? Totta kai me tähätään siihen, että se kuulostaisi niin kuin kaikista laitteista hyvältä, mutta onhan siellä niin paljon sellaista niin kuin alapääjyrinää ja jymähdyksiä, että kyllä se että pääsee maksimaalisen siihen, mitä me on haettu sillä siihen fiilikseen, niin kyllä se vaatii, että on niin kuin kunnon suppari ja jonkunlaiset kohtuu kaiuttimet. Jos kuuntelet läppäristä, niin voi olla, että missaa jotain, tai iPadilta. The end result of the mixing process is then given to the mastering engineer. Joo, no siis miksauksessa ne tietysti käsitellään satoja raitoja, niin täällä mun tehtävä on enää sitten käsitellä sitä valmista miksausta, eli mä pelkkää stereoraitaa, mutta siis masterointihan on, niin kuin, se on sävykorjailua ja dynamiikan muokkausta, että joku tykkää, että se on ydinfysiikkaa, mun mielestä se ei ole edes rakettitiedettä. When the album is released, millions of people will hear it. There is one person very close to the Nightwish camp, though, who will not pop the disc in his player. Minä en. En ole kuunnellut yhtään levyä alusta loppuun kokonaan Vans-albumin jälkeen, kun se on niinku, kun se valmistui. En ole kuunnellut sen jälkeen niinku yhtään kokonaista levyä alusta loppuun. Enkä tule kuuntelemaan. There you have it. In the next episode, we'll run you through the whole process once again, from demos to the finished master. And look back on this curious journey we've taken together. You can't really use this until the album is out. That cannot be so. That's for a seal. Nobody can ever see that. After 18 months of hard work, the band now have in their hands Endless Forms Most Beautiful, the forthcoming 80-minute album. What kind of memories do they have from the recordings? Äärimmäisen sujuva, suht helppo biisintekoprosessi, hauskin nauhoitussessio ikinä, todella mukavaa Röskön kesäleiri, täynnä
ystävyyttä, toivoa, musan tekemistä. Yksi todella ikävä episodi, eli tämä Jukan väistyminen rumpupallilta, nousee tietysti myös päällimmäisenä mieleen, mutta kaikki siinä ympärillä on ollut silkkaa juhlaa. Onhan siinä tullut matkan varrella paljon lisää. Lähdettiin kuitenkin, se mitä oli kuullut Tuomaksen konedemot, omat demot tietysti ja muuta tolleen, ja niitä pantiin kimppaan ja muuta tolleen. Lähdettiin kuitenkin rakentaa sitä niin kuin huomattavasti enemmän peruspalaa sitä, ja sitten, että miten paljon se on matkan varrella niin kuin saanut lisää sfääriä, syvyyttä ja erilaisia elementtejä, niin onhan sitä tosiaan, sitä on tullut paljon. There were quite a few big days during the recordings, but these mid-January days at Finvox Studios Helsinki still felt very special. Nämä päivät on niitä viimeisen päälle ikimuistettavia päiviä. Kyllä koko bändi nauttii tästä, että nyt viimeinkin se on valmis. Sille ei enää tarvitse tehdä mitään, me halutaan tehdä sille mitään. Se on just sellainen, niin kuin me kaikki halutaan sen olevan. Ja nyt saadaan seurata ensimmäistä kertaa, kun muutkin sen kuulee. Niin kyllä siinä tuntee sellaista tervettä isällistä ylpeyttä. In all objectivity, I think it's the best Nightwish album ever. I really do. It truly is like reading an epic book or watching a monstrous huge film, and that last piece, which runs in at over 24 minutes, it truly is something else. Journalists from all over Europe came to have a first listen to the album. What did they think of Endless Forms Most Beautiful? Basically, I'm nearly speechless because this album is just amazing in its scope in every respect, musically, from the content, from the making, from the production. To keep a long story short, fantastic. Mä merkkasin tuonne paperin autokapisin kohdalla, että nyt on niinku selvä, että Flora on paras. Ja se on oikeastaan tullut jo keikoilla esille, mutta nyt se niinku varmistuu lopullisesti. No onneksi oli nähnyt daamin muutaman kerran jo lavalla ja tiesi, että mihin nainen kykenee, niin ihan siis huikee, että kyllä kaikki odotukset mitä oli, niin ehdottomasti lunasti kyllä tällä levyllä. Well, Flo certainly fits in right away very easily. She's completely coping with that very well. It's very distinctively Nightwish. It's not going to leave the fans disappointed. All the things that you want from them are there. The last song is something a little bit different. I haven't heard anything like that from Nightwish before. It's very ambitious. It's very varied. There's an awful lot in there. There's going to be some big surprises, and it's probably the best thing I've heard from Nightwish. Excellent. We'll be back later as the story of Nightwish continues. I'm looking forward to the response from the fans as well. I'm looking forward to how people react to it. Ensimmäisenä tulee meille suuri kiitos, että tämä odotuksen määrä on näin valtava. Se on ihan karmeita, jos ketään ei kiinnosta. Että ei tässä nyt ole enää kuin pari kuukautta. Kiitoksia kärsivällisyydestä ja kiitoksia intohimosta ja uskollisuudesta. February 13th was a special day for the band, and for the fans as well. That was the day when the first single from the new Endless Forms Most Beautiful album was released. And as we all know by now, the first single was Elan. But was that the original plan? Valintahan oli tosi helppo siinä mielessä, että se oli ensimmäistä Hattulan demotussessiosta, mikä tehtiin Teron kanssa, niin se oli ihan selkeä, että se tulisi olemaan tämä Idima Roo. Eli levyn 8. biisi, mutta sitten oltaisiko me 2-3 viikkoa treenattu bändin kanssa tuolla Röyskössä, ja sitten Marko ja Troy lähestyi varovasti, että olisiko se kuitenkin tää Ilään, että tässä on semmoinen niin mukavan haikea meininki Kertsissä, ja tää on paljon, Marko sanoi, että on paljon parempi biisi hänen mielestä, että vaihdetaanko, ja siinä vaiheessahan me oltiin tehty jo videokäsikirjoitusta ja kaikenlaista muuta suunnittelua nimenomaan tämän toisen biisin pohjalle, että vähän mietityt, pystytäänkö me tässä vaiheessa vielä vaihtaa aikaa sinkkuun. Hyvin pystyttiin.
ja oikeassa olivat. Ilan, it was the prime candidate for a single. I think when we started rehearsals with the songs, there were three in line as the first single, and Ilan just hit us all as being perfect for the first single. Leaving the demo version behind and going back to 2015, what makes a good single? Mistä sen tietää, että tämä on se single? Mitä single-biisistä pitää löytyä? En mä näköjään tiedäkään, pitääkö sinulta muilta. It's generally something that is instantly accessible, instantly hits the person on first listen. That's the main element for a single. But that doesn't necessarily mean that the rest of the album is going to follow suit, which it certainly does not. The video for this song was shot in 11 days in 8 different locations. The idea was to bring abandoned places back to life and simply celebrate the beauty of life itself. Again, it's nice to be surprised, and I was really surprised at how brilliant it is. It's really, really brilliant, and Ville's done a just sensational job on it. Aivan huikea tekellä. Niin kuin äsken sanoin Villelle, niin aihe on todella vaikea saada tollainen toimivaksi sillä tavalla, että sitä videosta jäisi katselijalle positiivinen, hyvä mieli, taisi leveän hymyn kasvoille ilman, että se tuntuu missään vaiheessa vitsiltä. Ja se on just sellainen. That's all for now. More clips from Nightwish Camp soon. Endless Forms Most Beautiful is not a concept album per se, but during the writing there were certain recurring themes. One source of inspiration was the work of Richard Dawkins. Levyllä on tämmöinen, voisiko sanoa, tieteellinen lähestymistapa moniin asioihin. Biisit niin kuin Shatter Before the Beautiful tai Endless Forms Most Beautiful, The Greatest Show on Earth, Alpenglow, niin jollain tavalla heijastelee tällaista olemassaolon ihanuutta, sen hetkellisyyttä, evoluutiota, voisiko jopa sanoa, että tämmöistä tieteen runollisuutta. Luonnontieteet ja tämmöinen ajattelutapa tuntuu monille ihmisille olevan hyvin kylmä, jopa tylsä ajattelutapa, ja se on yksi asia, mitä me toivottavasti saadaan tuotua tällä levyllä esiin, että tiede voi olla äärimmäisen, voisiko jopa sanoa, hengellinen kokemus. We're speaking about a huge subject here, so it's probably right to assume this was not just a passing whim. Ei tämä mikään uusi juttu ole, että 6-vuotiaasta lähtien mä oon halunnut olla biologi. Äiti tietää kertoa, että mä oon aina halunnut olla meribiologi. Ja se ihminen ei varmaan koskaan lähtenyt sisältä pois. Et jossain vaiheessa musiikki vei mennessään. Ja nyt sitten 7 levyä tehtiin enempi tai vähempi eskapismi hengessä, niin nyt se sitten nosti päätään ja nämä teemat tuli esiin. Levyn teemahan on täydellinen, koska niinku se, että miten me ollaan synnytty, miten
miten, kun totta meistä aika jättää, niin me jätetään oma jälkemme tähän maailmaan. Että se on aika uskomaton, niin kuin, uskomaton teema. That's it for this time from the Nightwish camp. See you soon! Time becomes quite elusive when so much is happening and so many things, so much has happened that changed my life fundamentally. So I can't believe it's been years and I can't believe how normal things are in a good way. Like, okay, this is my life today. I'm living in Finland. I'm the singer of Nightwish. I'm extremely proud and happy with the new album. And then there was that first show back in 2012 in Seattle that feels like yesterday and 100 million years ago. Like I said, time's elusive. Endless Forms Most Beautiful marked the first Nightwish studio session for two band members. Flor Jansson remembers how it all started like it was yesterday. Because demos for me in the past have always been rough instrumental parts where I start to make my vocals onto. So this was the first time that I got a demo home with music that was sort of already done. Of course, with space to change things, but this is the instrumental, this is the piano playing your vocal melodies, here are the lyrics. And later when I look back, I realize how fantastic it is to get the Nightwish demo as a singer. And it's a virgin song that you can put your hands on and get, you know, make it ready, make it into a full song, ready for the world. That those steps I needed to make in retrospect. Oh yeah, wow, how awesome. And yeah, now I know the melody, and oh yeah, the lyrics, they're awesome. How do I fit that, and what kind of vocal type, and how was the dynamics? But those were the steps that came after. The other first-timer sits behind the drum kit. No siis, itse asiassa ei kyllä jännittänyt, koska tavallaan mä mietin sitä, että kuka tahansa tähän samaan tilanteeseen joutuu, niin on yhtä kusassa kuin meikäläinen, eli periaatteessa niin kuin, mä yritin vaan keskittyä siihen, että saadaan asiat tehtyä, ja siis aikataulu oli aika nahkainen niin sanotusti. Eli kahdessa päivässä opettelet 78 minuuttia musiikkia, niin hyvää onnea kaikille vaan siinä vaiheessa. The band first began rehearsing the songs without vocals. Curiosity soon won, however, and the schedules were revamped. Yeah, I was just curious how the place would look like, and I stepped by just to say hi because I hadn't seen the guys for a while, and yeah, how was it going to be like, and I had no idea. And then I stepped into the room, the guys were playing, and, oh wow, this is awesome. But yeah, 5 minutes later, I was like, yeah, but I know this song. It's kind of stupid, I'm just sitting around here, where's the microphone? Mun mielestä niin kuin helpointa tässä oli se, että kun Floor oli kuitenkin niin kuin laulamassa. Eli sä kuulet sen kokonaisuuden, niin kuin, mitä niin kuin bändi on tekemässä. Eli on basso, kitara, kiipparit, laulu ja Troy. Ja se oli niin kuin helpompi jollain tavalla saada se kokonaiskuva siitä, että miltä tämä musa kuulostaa ja mihin Floor laulaa, millä rytmityksellä, mihin sä voit soittaa fillejä. Missä tavallaan niin kuin mennään, niin kuin se oli niin kuin oikeastaan se tärkeä juttu. Yeah, it was just a sort of like a jam of songs that were, you know, that we started to learn and to get a feeling into, and then yeah, we just started playing it and me singing it, and that felt like, yes, let's not stop this anymore. Under the light, riding knots till the end of time. Breaks.
it for this time. The journey continues. Onwards, ahoy! After completing an album, you need to promote it too. During a two-week PR trip around Europe, the band gave interviews to journalists who were eager to hear about the forthcoming album, Endless Forms Most Beautiful. People reacted primarily to how it would take them on a journey. A lot of people seemed to have visions or seemed to, you know, get a visual when they were listening to the album, which I think is great because it has that in it for sure. I got a lot of compliments on my voice. People were pleasantly surprised with the dynamics and the different use of voices, and that was a big thing, and a big reaction to The Greatest Show on Earth. A long story, and people in general have been reacting to that song a lot. Like, this is such an epic part. Tavallaan se levyhän aukesi vasta aika pitkälle sitten eniten viimeistään siellä Lontoossa, kun äänettiin siellä Lontoossa niitä sinfonia-hommia, että siellä se vasta niinku ymmärsi, että mitä tästä tulee ja miten iso levy taas on kyseessä. But what are the highlights of the album for the artists themselves? Vaikea sanoa tällä hetkellä vielä, että onko jotain sellaista niinku erityistä paikkaa, josta olisi niinku todella ylpeä. Loppupeleissä kuitenkin niinku tollaiset jutut, niin ne paljastuu, kun kuuntelee ajan kanssa. Ne, jotka kestää parhaiten sitä aikaa, niin ne on yleensä niitä juttuja sitten. It makes it the sound a little bit thinner, but also a little bit more like strength. Yeah, you're absolutely right. There are things like high raw stuff that brings out an energy. I'm like, yeah, that's awesome. I'm proud of that. And then there are parts that are the complete opposite, where I sing super small and tiny, and it still has all the heart that I have to give in just that small little sound. That's it. Those things, all of them have something special in them that I'm proud of, but I can't really say that one thing in particular, because of the great challenge that Duomas and the guys have put me into, to really use the everything I have. Such a lovely touch. That's it for this time. See you again soon. Dear friends, our journey has reached its destination. Endless Forms Most Beautiful is finally out. This is downtown Helsinki on March the 27th, the day of the release. I love the music, the sound, and the outfitting, and everything about them. And where are you from? From Rio, Brazil. Okay, so where are you from? I'm from Italy, but I just came from London, because I live in London, and I came yesterday for this event. Okay. What makes Nightwish number one band for you? The diversity of the music, all the lyrics, of course, and I mean, it's like, there's a story behind every single page or the lyrics, and every single note is something like gets you inside. And how long have you been standing in the line? I've been standing in line since 9:30 in the morning, but it's okay, because for the previous album I was here again in Helsinki, and I've been waiting for 14 hours, so it's becoming kind of a tradition. But it's been brilliant. I mean, the fans are so lovely. Hei, very good. Just ostin, että ainoastaan kuullut 3 biisiä ennen kuin lähdin kaupungilleen, niin Radio Rockilta tuli aina tunnin välein, niin 3 biisiä vasta. No, mikä mielikuva niistä on muodostunut? No hyvä, eli sama tahti jatkuu. Mahtava albumi. Hyvä kiinni. Minkälainen tapahtuma se oli tavata bändi? Ihan tosi hienoa. En ole aikaisemmin tavannut. Nyt on ihan kikseissä. Minkälainen tuo uusi levy on sun mielestä? Onko sä ehtinyt kuulla sitä? Se on ihan uskomattoman hyvä. Mä tykkään. Se on
floor on upea ja kaikki muutkin on aivan mielettömän hyviä. Et se on, mä rakastan sitä. And so it goes. We bid you all adieu for now. But the Nightwish adventure continues. Mulla oli hyvin tarkka visio suurimpaa osaa niitä kuvia. Jannen kanssa niitä palloteltiin edestakaisin varmaan puolen vuoden ajan ja lopputulos on komea. The collaboration between Nightwish and the artist known as Toxic Angel started with the compilation album Highest Hopes in 2005. Since then he has created over 5,000 illustrations for the band, including the cover art for Endless Forms Most Beautiful. Well, I think more than before, more than any other Nightwish album, he came up with the, for each song, he came up with a basic idea, and then it was filtered through us all, and we all had comments on it, and but there were initial ideas about how it should look, and he realized that just beautifully. The artwork is just stunning. It took over 7 months for Toxic Angel and his partner Gina to finish the graphics for the new album. According to him, the most challenging thing was to capture the essence of a song in a picture, because the moods can change drastically within a single song. Well, challenging or not, the artwork is simply breathtaking. Taste the world. I think Nightwish fans want artwork. They want the physical product. I'm pretty sure of that. They wanted to seriously absorb it and get to the state where we are and feel it the same way as us. That's it for this time. We'll be back soon with brand new clips. Now that the album is released and the tour is underway, it's good to rewind the documentary tapes a bit and go to a very chilly warehouse to follow the very first tour rehearsals. Treeneistä jäi se fiilis, että biisit saatiin yllättävänkin hyvin kasaan. Että muutama lisäpäivä nyt ei välttämättä olisi ollut pahitteeksi. Oltaisiin saatu treenattua vielä vähän lisää biisejä, mutta meillä on New Yorkissa vielä 2 päivää ja sitten lukematon määrä soundcheckia. Keritään ottaa muutama lisäbiisi haltuun, mutta pääosin niistä jää erittäin hyvä fiilis. This ancient unseen stream, a shudder before the beautiful. Uudet biisit on uusia biisejä niin kuin, sillä lailla, että niissä on tiettyjä niin kuin, muistamisia ehkä vähän enemmän vielä, mutta toisaalta niitä on myöskin suuri mielenkiinto soi. Kaitsu siellä tietysti niin kuin, uutena miehenä ja rytmiryhmän niin kuin, olennainen osa. Ja sen mä huomasin, että kyllä Kaitsulla on sellainen niin kuin, vähän enemmän niin kuin, vanhan rockin lähestymistapa verrattuna Jukan soittoon. Jukalla on enemmän takapainosta, bassaria, raskasta sellaista. Nimenomaan niin kuin heavy-tyylistä. Kaitsulla on sitten taas sellainen, että miten mä nyt sanoisin. Jos mun pitäisi vetää tässä niin kuin semmoinen nopea ero
jostain legendan kautta, niin sanotaan sille, että Kaitsulla on enemmän Ian Pace kuin Jukalla oli enemmän John Bonham. Miten treenasit settilistan vanhat biisit? Mä vedin ihan niin kuin tein arrit itselleni paperille, eli kirjoitin biisit ihan niin kuin suurin piirtein nuotin, niin kaikki lapuille. Eli blokkasin niin kuin Jukan jutut sinne. Ja itse asiassa täytyy sanoa, että mulla meni Storytimein keskiosassa on semmoinen helvetinmoinen hässäkkä, mitä ei tavallaan moni edes tajua, kun kuuntelee levyä, että mitä siellä tapahtuu, mutta siellä on niin kuin 16 tahtia, ensin mennään semmoista tiettyä patterniä, sitten tulee 8 tahtia toista patterniä ja sitten tulee vielä 2 kertaa 8 ja 1 kertaa 7 tahtia. Eli periaatteessa siellä on semmoinen ihan järjetön hässäkkä, missä mulle meni 2,5 tuntia laittaa se paperille, koska sitä ei niinku levyltä ei tavallaan saanut sitä kuvaa, mutta mä katsoin sitä Showtime Storytime DVD:tä. Niin sieltä blokkasin sen niin kuin nuotti kerralla. Se on niin hieno juttu, että se on pakko soittaa, niin kuin oikeasti menee. Nämä on mun mielestä tärkeitä juttuja, että myöskin niin kuin fanit, kun ne kuulee niin vanhat biisit, niin ne pitää mun mielestä mennä niin kuin ne menee. Talking about the old songs, one of the key things for a successful live show is to build an epic set list. No esimerkiksi joku Sleeping Sun oli täysin Floorin toive. Se on yksi hänen lempparibiiseistään meiltä, että voitaisiko millään kokeilla. Ja se sopii hänen äänelleen hyvin, se on kiva vetää monen vuoden tauon jälkeen. Stargazers on toinen semmoinen, mitä me on itse halunnut pitkään soittaa. Musta siinä on hauska fiilissä. Lähinnä nyt silleen, että biisejä, mitä on mukava soittaa, mitkä ei tunnu pakkopullolta, mitkä sopii Florin äänelle. Niin, flair. Sille, että olisi niitä mukava varmaan niitä vanhoja kaivella vähän enemmänkin, mutta tässä vaiheessa mennään näillä, mitä on. And in general, if I could go on tour tomorrow, I would be very happy to. I'm feeling super ready. We've been sitting on this release, for a while now. It's ready, it's there, and I can't wait to share it with the rest of the world. Yleisesti ottaen treenistä jää hyvä maku, on siellä hiontaa. Sehän oli jotain kiinalaista sodankäyttötaitoa vai mitä se nyt olikaan se, että mikään suunnitelma ei kestä kosketusta viholliseen. Eli toisin sanoen lopulliset jutut kuitenkin aukeaa vasta siinä vaiheessa, kun me ollaan tehty muutama show. Treenaus opettaa treenaamaan, keikkailu opettaa keikkailemaan. Wise words from the old man. We'll see soon. Until then, enjoy the shows, the music and life itself. When an album is released, eventually touring lies ahead. This time the tour started in New York City, where the band went a couple of days earlier for final rehearsals. Morjesta ihmiset. Olemme New Yorkissa. Me ollaan tuossa treenisettiä pystyssä. Mä oon vähän jetlaageissa vieläkin. Mutta kyllä tää tässä. Eilen oltiin tuossa jo soittamassa ja meni niinku yllättävän hyvin. Eli toisin sanoen torstaina, kun eka keikka, niin todennäköisesti munitaan sitten raskaasti. Sitähän kaikki odottaa. Mikä odotuksia sulla on? Jos on 6 viikon rykistyseessä, niin millä fiiliksellä? Hyvällä. Pitkä tauko ja vähän kaivannut tätä rumuamista taas. Katellaan, eteenpäin vittuja taas menee ja pitää sählätä. No ei vaidiskaan. Hyvä, että sitten tulee. It's very exciting, and I'm nervous too. I don't want to be, but it's a good one because it puts you on the top of your game, and I think we need that to nail it. But the rehearsals yesterday, if we have that vibe, I'm not too worried. What about personal highlights of the show? It actually is the connection of
three songs on a row. We're going to be doing Stargazers, which I think is great to make a step back into really early Nightwish. We're going to play Sleeping Sun, which is one of my favorite songs. And then comes two chapters of The Greatest Show on Earth. That's going to be a highlight for me. Keikan päättävä last ride of the day on aina semmoinen, joka aiheuttaa vähän tutinoita, mutta ehkä noista uusista biisistä toi The Greatest Show on Earth. Siinä vaiheessa kuudetaan We Were Here. Niin... silmät kiinni ennen kuin menossa. That's all for now. We'll see you soon with more Endless Forms Most Beautiful video clips. From so simple a beginning, Endless Forms Most Beautiful and Most Wonderful have been and are being evolved. Kakkossinkuks on valittu Endless Forms Most Beautiful, eli levyn nimikkobiisi. Se nyt tuntuu vaan hyvältä ja annaisin aikamoinen korvamato Eurovisu kertsi. After the first single, it was time for another one. So how did Endless Forms Most Beautiful end up being the second single? No ensin täytyy pohjustaa silleen, että tuolla albumilla olisi niin kuin sellaisia biisejä, missä olisi tarttuvuuspintaa paljonkin, niin kuin monta muutakin. Mutta tuossa nyt kontrastina on se, että Elan oli niinku enemmän pehmopäätä. Endless Formsissa on jo erittäin täräkkäkin niinku perusriffi ja muuta tuollaista. Nyt siinä on vähän enemmän heavy-metallia. Ja sitten toinen juttu on se, että onhan se rakenteeltaan kans, kuinka ollakaan simppelimmästä päästä siellä albumilla. Eli siinä mielessä sitten on vähän easempi lähteä rakentaa sinkku kautta videojulkaisua. Ja sitten onhan siinä niinku tappavan tarttuva se kertoseen. Yep, that chorus is a catchy one. Plus, there's one more reason to have this song as a second single. How many singles do you get in the world that are inspired by the final declaration from Charles Darwin's On the Origin of Species? Not many singles have that subject matter. That's it for this time. We'll see you again soon. The Endless Forms Most Beautiful World Tour makes a stop in the band's home country as well. Finland will witness one of the biggest Nightwish productions ever. We put a lot of thought into the whole setup. If you'd go in like in a kind of a, also into a stadium stage in Finland, you gotta put a lot of thought into the stage structure, to lights, to screens, to whatever, pyros, everything. Those are gonna be big. But yeah, it's going to be interesting. I mean, you got to all offer something special when the situation is like that. And at the same time, it's kind of scary, but also very interesting. Having a stadium-sized stage allows you to bring the full arsenal of lights, props and pyros. Niin, kyllä me lähtökohtaisesti ajatellaan sitä kokonaisuutta, eikä niinkään vaan valoa ja videoa, että enemmän siinä koko showta niin kelataan, että... miten se koko homma lähtee liikkeelle ja mihin se päätyy välillä ja mitä sitten tapahtuu ja milloin ollaan vähän iisimmin ja milloin taas seuraavan kerran mennään täysillä. Ja mielenkiintoista on se, että on saatu käyttöön erilaisia liikkuvia objekteja niin kuin lavalle, että se on mekaanisesti vähän mielenkiintoisempi kuin semmoinen, mihin yleensä on totuttu. Kyllä siinä keskiarvoinen sähkönkulutus vastaa semmoista keskimääräistä suomalaista omakotitaloaluetta. And playing in your hometown gives you some advantages too. I can go by bike. Dutch as I am. Are you gonna do that? Yeah, maybe. With makeup on? With makeup on and my stage clothes in a bag of makeup, yeah. In the backpack, yeah. Leather satin jackets, studs, everything, jewelry. Cling, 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 cling. Yeah.
You don't need to warn the people ahead of you. No, they'll see me coming, yeah. Here you're coming. Yeah. Yeah. So these shows in Finland sound very exciting. It will be something that we haven't been able to do before. It will be something else, the next step. Something. Yeah. Definitely. Really special. Yeah. Worth seeing, I guess. Oh yeah. Should it's be. Definitely, I think. Jos esityksen jälkeen on semmoinen fiilis, että sai 2 tuntia olla jossain muualla kuin talousvaikeuksien lama Suomessa, niin kyllä kaikki on onnistunut täydellisesti. Mitä luulet, tuleeko se katsoa semmoinen fiilis tai nähtyä? Tulee. Ihan varmaan tulee. That's it for now. Everybody head for Finland then to see those shows. We'll see you soon. Aina kun Troy kävelee huoneeseen, niin huone täyttyy valolla ja naurulla. Kaverissa on jotain niin vilpitöntä positiivisuutta, elämän myönteisyyttä, mutta myöskin hieman hulluutta. Eihän sitä kaverista voi kuolla kuin dikkautta. Let's take a closer look at a man who joined the group in 2006 and became an official member of the band in 2013. The man named Troy Donnelly. Being raised in a very musical family where everything from Hank Williams to Pink Floyd were being listened to might be the reason why Troy ended up being a multi-instrumentalist. But there was one instrument that was above the rest. I did dedicate myself to the Uhlan pipes quite heavily from the age of about 18. I couldn't go very long in the day without having to get them out and play them. Being passionate about the pipes, Troy had a fellow man who felt the same. It was Pip Williams, who sent the album once to Troy and offered a pipe session on the next Nightwish release. He sent me once. He sent me the album once. He said, well, check this out, you know, I've just done the orchestration for this. And I listened to that and I thought, yeah, I haven't heard anything like this. This is really interesting. And that was kind of it. And then a few years passed, and then I got the call, do you remember that band? And I went, yeah, Nightwish. And he went, yeah, do you fancy coming and doing some stuff? Because apparently Tuomas was after some pipes and some ethno. And people went, well, Troy's your man. So I went down there, and that was it. You know, it started. Then I was invited to do a few live shows. I did London, the Astoria. And I could kind of feel it then in my bones that there was something wonderful happening. Indeed, it was something wonderful happening, and after Dark Passion Play and Imaginarum, it was time to dive into wider waters. After sleeping through 100 million centuries, we have finally opened our eyes on a sumptuous planet, sparkling with colour, bountiful with life. Within decades, we must close our eyes again. Isn't it a noble and enlightened way of spending our brief time in the sun? To work at understanding the universe and how we have come to wake up in it. Especially with The Greatest Show on Earth. I listened to it a couple of days ago on headphones and completely lost contact with myself and with us, with the band. That's when music is at its most powerful as a musician, you know, to lose consciousness of yourself
and you're playing, and to lose that and just be submerged in the sound. My contribution to the new album has been, I suppose, quite big conceptually. And sure enough, when I met Thomas, he didn't know Richard Dawkins or didn't have. I'm sure he did have an interest in all of that stuff, but it accelerated. That's for sure, because I sent him in the direction of some really powerful reading matter, some really good books, and but only because I knew that he would love it, and that's what friends are for, you know. That's what we do. We share stuff with our friends, but it did have a massive effect on Thomas, but it did on me too. You know, it changed the way I think. Kaveri on erittäin sellainen niin kuin positiivinen, niin kuin yleispositiivinen tyyppi sillä lailla, että se osaa niin kuin hyvin niin kuin luoda virtaa omilla jutuillaan ja muilla tolleen, no, luo sitä sekä itselle että muille. Ja sellaiset kaverit on aina niin kuin hyviä näissä ympyröissä, koska me tehdään aika raskaita pitkiä päiviä. Tunnetaan olemme hyödyttömiksi monta kertaa silleen, että ollaan tuntikausia jossain lentokoneessa ja väkkärillä ja muuta tolleen. Ja siinä on kaveri, joka osaa pitää mielialaa yllä. Four kings in two! Tai oikeastaan ei osaa, vaan pitää sitä pelkästään omalla itsellään, niin se on hyvin tärkeää. 3 o'clock, 4 o'clock, kai. We can't do that. Muistatko, milloin tapasit Troin ensi kerran? Joo, Islander Video, Rovaniemi. Ja sitten Lordin, vielä silloin toiminnassa ollut baari siinä vaiheessa, kun kaveri rupesi hämäännyttämään jengiä omituisilla tempuilla ja taikuudella ja muulla tolleen. No, niin kyllä silloinkin aika välittömästi tultiin juttuun, että niin kuin he meni helposti lähestyttävä kaveri. My name is Antti. I'm working for Nightwish. Been doing this since 2005. And here's our guitar systems and guitars. This is the main one, custom made ESP. He had used this from 2004. And there's little cracks here and there, but he wants to play with this, and that's fine. And we always, before we go on world tour, we change bridge and saddle, everything, like, and everything is fixed, so it's basically new. But yeah, it's very simple guitar, no tones, nothing. Yeah, and then we have same kind of guitar, but this is spare one. Only for spare use. Different color, but same. Mm-hmm. And then we have one new guitar, but this is only for warming up. So in backstage he uses this, his custom model from ESP. Only for backstage. And then I have one interesting electric Suzuki here. This is nice. But our pipe player Troy plays with this. This is very nice.
Yeah, sounds cool. Yeah. So, those were the guitars. And our sound comes from Kemper profiler. We have two here, and the other one is just for spare. And we have our own profile. We did it in studio for 2 days. We spent very hectic two days in studio with our front of house guy. And it's his studio, and he has a lot of different kind of special effects there, and we tried them all, different cabinets. Well, now we have the sound. Yeah. And we could go check out, we have one cabinet on stage for feedback. So it's there, it's basic Marshall cabinet. And it's not mic'd, of course, but it's just only for stage. So. Nice sound. And he uses only like this MIDI pedal here, so there's a few different sounds like. For solos, he has some delays on and then a rhythm. So that's it for guitar rig. Yeah, here's our pipe layer pedal board, and there he can change when he plays Mizuki. He will change from here, and there's this different sounds which he's gonna use. And that's very simple. So he runs all pipes through here and the Mizuki over from the pedal board. So that's my stuff. I'm a bass guitar / keyboard / Pro Tools tech for Nightwish. My name is Tero, and that's my world. This is my world. Let's start with the bass. I have this is Warwick Infinity. No, it's Vampire actually. And it's getting yummier and yummier. If I show you what I got here. So. Okay, you're all on. This is the beast. Double neck beast. It's Warwick. And the guitar part, it's Framus. Huh. And the sound goes from wireless, it goes to DI. We have two lines, clean, and then we have dirty line, sound amp, distortion. And from DA it goes first to downstage, if I'll show you what we have here. Goes here, this pedal. We have like flanger, octaver, and I'm not sure if he's using this one, but flanger and octaver, that's what we use. And after that it goes to Sansamp preamp. All the keyboards, they are Korg, pretty basic stuff, unless all the stands are like custom made. Oh yeah, how did you? Now the stand is. That's baby spider. Yeah, the baby spider, but it doesn't usually come tilted, right? Yeah. How does that work? Did you guys just. I just made it. Like, oh, you just made it? Yeah. Oh wow. You know how it's normally it's like levels like this. Yeah. I put a bolt in there. Like, oh. And bolt. And is, it's like. Yeah. Secure. Yeah, it is totally. Very nice.
Is this just a monitor? This is Karma, yeah. Karma. This is Kronos. This is the newest one. And then we have Legendary. N364. Yeah. Like M36 dork. Hey, it's pretty legendary. They don't make this anymore. So yeah, they don't. Yeah. But this has been the keyboard from the beginning. Is this since 90s? This is the first one, like actual unit? No. I think this is like third, maybe. Oh, okay. I have only two left of this. So. Oh wow. This one and one in the spare box. That's pretty much it with keyboards and. With Thomas likes to use, we use like in-ears and wedges, like combined. Mm-hmm. The low end comes from wedges and click and stuff like that comes from. I was wondering, because yeah, I see him usually has in-ears and I saw these as well. Yeah. But the problem with the in-ears is that you cannot get enough low end. Mm. So the low end comes here. When you, it's like, he wants to also feel it, mm-hmm. not just hear it. Well, let's check out the Pro Tools then. Backing tracks. So. We basically have like four stems, orchestra, choirs, backing vocals, and extra stuff like hits and sound effects. Then we have click track and time code for lighting guy. And also the time code goes to front of house mixer, so it's pretty much automated, like. So this is snapshots. This is the whole set. Each of those blocks is a song. Yeah, we have like. Oh wow. We have like 34 songs, but only 16, 17 is gonna be in this set list. 17 tracks. Jeez. But we have 34 for summer, and it changes, the set list changes. For example, here's today's set list. I will remove all the tracks what we don't need. I will just remove it and save it like a set list, Los Angeles, LA, something like that. So I want to get rid of all the tracks that we are not playing. It's easier, faster. What version of Pro Tools are you using? I believe this is Pro Tools 10. Yeah, it's 10. Hello, my name is Ulz. I'm the drum tech for Nightwish for 15 years now. And I do this job for like over 30 years. And well, now I'm here in Los Angeles. So the drum kit is a Pearl drum kit, Masterworks. It's specially made for him. He designed it. So we got two 22-inch bass drums and 10-12 rack tom. And 16-8 in floor tom, and a 20-inch gong tom. So the colors, especially made. So this white stuff here, it's not like a sticker. It's really painted. It's made for him. So it's, yeah. It is, and they use different kinds of woods on the toms, like maple, birch, two different kinds of woods, in each tom. Just a 10-inch, a 12-inch, that's maple. That's birch and maple, I think. And this was mahogany and, I wrote it down. Mahogany and maple. Anyway, we got two Demon
pearl kick drum pedals. We got the hi-hat with a stick holder. We got another kick drum pedal with a tambourine attached, because on one song he plays a shaker and a mallet, and so he can also play the tambourine at the same time. We got two splash cymbals, one electro stack, 10 and 12 inch, I guess. Yeah, 10 and 12 inch. Oops, sorry. Okay. Two 14 inch hi-hats, main hi-hat and second. We got four crash cymbals, 18 medium thin crash cymbals. We got two China cymbals, 20. No, it's 18, sorry, 18. We got the ride cymbal, heavy ride, 20 inch heavy ride. All minor with sons. I don't know how you say that in English. I'm from Germany, by the way. Yeah. And I'm not Finnish. Yeah, good. Ah, alles klar. He uses Baalbek sticks. Also made for him. I have never seen them before. They're from the Czech Republic. So they make them for him. Yeah. And we use triggers on the kick drums. Roland, and this is a trigger module. From the trigger module we go into the DI box, and this is for this in-ear monitoring and a little amp where you can adjust the kick drum, the click, and the band, the music sound, adjust it for his needs. Sorry. Yeah, the snare is a special snare. I don't know what material is made out of. He doesn't know. It's a secret by Pearl, I heard. So it's not metal, it's not wood, it's a special mixture of I don't know what. But it's called Hybrid Exotic. Yeah, that's basically, it's a Pearl rack system. Icon, Pearl Icon rack system. And that's basically the drum kit. I would like to give you a few minutes to take us through the wonders of the album with a track-by-track personal description. The first song is called Shuddering Before the Beautiful. Opens up with a beautiful quote by Richard Dawkins, and then off we go. The song reminds me heavily of the songs from Once, maybe even Oceanborn. For the first time in about, I think, 15 years, we have like this keyboard guitar battle going on there. So it's really old school Nightwish. And the lyrics deal with the same theme as Elan. It's about the beauty of the world and everything it has to offer to us. The second song, Weak Fantasy, is it's mainly composed by Marco. We did the lyrics together with him, and maybe the heaviest song of the album. It has a really nice punch to it, and it's gonna be a killer song to do live as well. Third song, Elan. For a long time, for me personally, that was maybe the first song that would be left out from the album. I thought it was a nice little piece, but I didn't really do the effect for me in the beginning, in the demo stage. But when we started to work on it with the whole band, it really came alive. And at some point, I think it was Marco or Troy who said to me that, you know, this should actually be the first single, not Idi Maru, which was supposed to be the first single for a long time. Fourth song is called Yours is an Empty Hope, one of the heavier tracks, again. This was also co-written with Marco, the lyrics. And I don't really want to spoil the story
with going too much into the details, so just make your own conclusions. Track number 5 is the one and only ballad in the album, if you want to put it like that, called Our Decades in the Sun. And it's a tribute to all of our parents. Maybe the most difficult song to put together, because it's so delicate, it's so intimate, and the subject of the lyrics is so important to all of us. So there were quite a bit of tears shed while rehearsing and while recording the song, but ended up being one of the highlights of the album. Track number 6 is called My Walden. The Celtic song of the album really highlights Troy's parts. It's kind of like a continuation of I Want My Tears Back from the previous album. Then there's Endless Forms Most Beautiful, the title track. It was heavily inspired by the Richard Dawkins book called The Ancestor's Tale, when you go back in time step by step to the very last common ancestor. Track number 8 is called Idi Maru. The term comes from one of my all-time favorite fictional books, fantasy books, called The Name of the Wind by Patrick Rothfuss. Idi Maru are these traveling musicians and actors who go from village to village to perform and make their living. It's kind of like gypsies in the medieval times, etc. But this term is actually just the author's imagination. They never existed in real life. But we kind of, you can see the relation that we consider or see ourselves as being contemporary Idi Maru with Nightwish. Then we have Alpenglow, which is the ultimate Nightwish song, so to say. It has all the elements that Nightwish is always been about, with the very Nightwishy guitar synth riff, catchy chorus, just a nice little interlude within the album. Then we have a kind of odd song called The Eyes of Sharbat Gula. It's a 6-minute instrumental, and I got the inspiration for this song from the cover of National Geographic, which had a very famous photo of the Afghan girl with the green eyes, the wild, untamed eyes. Such a powerful photo, and I just thought that I have to do a song about children at war. And this was one of the most difficult songs to do, if not the most difficult for the album. I was really struggling with the lyrics, because originally it was supposed to have lyrics. And then it was Troy who said to me after hearing the demo of that song that this song does not need any lyrics. The hypnotic vibe is already there, and it would make the message more powerful if it was just instrumental, with some children's choir, with some distant voices here and there, but no lyrics at all. And so right he was. It's a really powerful track, and also works as an intermission on the whole album before the last final epic called The Greatest Show on Earth, which goes through 4.6 billion years of evolution on planet Earth. In a way, when I look at this album, I see that there are 9 great support acts, then we have an intermission, and then the main act, the last song. We're trying to put together a set for the cruise because me and Marco have committed ourselves in a moment of insanity to doing
like an acoustic unplugged set for the crew, so we've been learning some songs. What songs have you been rehearsing? That's no way we're telling you. After some persuasion, the rhythm combo agreed to give us a showcase of what's to come. Playing for the high one, dancing with the devil, going with the flow, it's all a game to me. Seven or 11, snake eyes watching you. Double up or quit, double stick or split. It's the ace of spades. Ace of spades. It's the ace of spades. Welcome aboard. The first ever Nightwish cruise took place in early June and offered something unique for everybody on board. The good ship Baltic Princess was full of fans and festive feeling, and the night was crowned with a one-of-a-kind show. Muutama kerran tehty tuo Sevillitasin Dance of Metalia, se mikä lähtee Miamista se metalliristeily. Se on vähän isommassa mittakaavassa, koska se oli enemmän bändejä. Mutta en mä tiedä, niin muista keikka kuin keikka, että soitetaanko sitten pizzerianurkassa vai laivalla vai missä soitetaan, niin ainahan se on kiva. Ja tämä on niin erilainen kokemus taas. Saa niin tavallaan niin omalla bändillä vaan, ettei ole niin mitään festivaalia, että on niin joku Radio Rockin 10 bändiä illassa tyyppinen. Vaan vähän erilainen. Porukka tulee nimenomaan musan takia tänne, eikä pelaa bingoa tai laulaa karaokea tai vetää pelkästään perseitä olalle. Vaan nimenomaan se bändi saa ihmiset tuotua yhteen eri puolilta maailmaa, se on hieno juttu. On tämä yhdistävä tekijä muuta, aina pelko, että mahdutaanko me kaikki tuonne katsomaan. Niin. Nyt alkoi tulla se pelko, että oli ihmiset jo puhuu, että jos täällä on 2500 ihmistä, sinne ei mahu niin paljon, niin siitä voi tulla sanomista. Tämä on vähän sellainen niin kuin Lestadiolla silloin ne kesäpäivät, niin tämä on tämmöinen samanlainen tämmöinen. Se niin kuin aisti jo tuolla terminaalissa, että hyvin voimakas on tämä näin, tämä uskonnon läsnäolo tässä. It was my biggest dream to come to, first of all, to Finland and to the Nightwish concert. So it's my biggest dream to, and now I'm very excited because the biggest dream has come true for now. No, miten sitten elämä? Tänne olette pari päivää tässä kuitenkin aika tiukasti veden ympäröimänä, niin miten aika kulutetaan? No, en mä tiedä. Varmaan aika yritän ottaa asiat aika neutraalisti, että mä rupean miettimään mitään, että minä olen artisti ja sitten on fanit, vaan mä kyllä aion hiihtää tuolla niin kuin seassa, että jos vaan mahdollista. Yritetään nyt olla laivalla pari päivää tässä. Soitetaan pari keikkaa sinne samalla. Onko sulla mikä taktiikka tuosta, kun ovet aukeaa, niin millä taktiikalla rynnetään sisään? Mahdollisimman kovaa ja mahdollisimman suurella voimalla eteenpäin. Kiitos paljon! Tack så mycket! And thank you so very much for being here on this very first Nightwish cruise ever. And as the boat keeps on gently rocking, we won't be rocking you so gently. How about that? Are you ready? Let's save us! Baptized with the perfect day, to doubt in one by heart.
Kun sä katsot livenä Nightwishia, niin mihin sä kiinnität eniten huomiota? Siihen, että mä pyörryn. Oi, siinä on niin monia asioita. Siis se, mitä se musiikki pystyy niin kun tekemään ihmisille niin kun sisältä käsin, mitä se pystyy luomaan, se on niin kun melkein kuin sävellettyä taikaa. Touch the mirror, you. Take
The intimate gig received unreserved thanks from the audience, and many will remember these fantastic cruises on the Baltic Sea for a long time. Joo, ei, kyllähän tämä ehdottomasti on silleen, että koko ajan bändi on joka vuosi parantanut. Ja en usko, että loppu on vielä lähellä. Siis bändillä mulla voi kyllä olla, mutta se on eri asia. We'll see you again. Bye for now. The deepest solace lies in understanding. This ancient unseen stream, a shudder before the beautiful.
endless light. In the sacred island earth, a pilgrim shining bright, we are shuddering before the beautiful, before the plentiful.